Tervepä terve. Nyt pelataan Star Wars. Ti. Hui. Story-missioni. Ei kiinnosta. Toi vaikka. Sieltä tulee robottimies. Älä tukehdu. Tukehtumaisillaan. Sitten sieltä joku örkki. Lämpökamera. Pukkuu. Tukehtumisvaara. Ei alle 3-vuotiaille. Obi-Wanilla kiva parta. Kukas se sieltä tuli? Don't worry, Master. I'm not worried. This will be no problem. I'm Did not I your say I was master. worried? I'm not your master. This Eikö might be a auttanut? problem. Käppäpää. You've reached in Chamber 7. Activate containment doors. Lockdown protocol initiated. All right. Now I'm worried. We've gone from one bad Ai. situation to another. You say that like you're surprised. Kill him. Hienosti kävelee läpi. I'll never get tired of this. Master, incoming! Hei, heitä mut takas. Obi-Wan Kenobi sekoilee. Wow. Ruumisarkku on tilattu. Are they any coming? No. Keep an eye on that blaster fire. Are coming, nice. Are coming, nice. Watch those grapple droids. Rauhoittu. Rauhoittukaa. Now we have to contend with those electrical discharges. Mitäs me nyt The droids tehdään? alone weren't bad enough. Clumsy machine. Take those generators No, out. hui. Throw your lightsaber. Stay back. Menkää kotiin. Niin, menkää kotiin, häh? Kyristyn. Miten tää ottaa? Ai. Tule takaisin. Well done, Ai jaa. Master. Just what I need. Tin. Hei, lopettakaa. Minä suutun teille. No. Sieltä kokenut parkkouraaja. Scrap metal. Älä nyt heitä mua tonne hiekkaa mereen. Minä kostan tämän. Mikäs tää on? Saanko tän tuhota? Hei. Bad boy. Take easy. Take easy, bad boy. Take easy. Hei. Rauha. Ota rauhoittavia. Obi-Wan behind you. Obi-Wan. Kumpi on Obi-Wan? En tiedä Star Warsista mitä. Juu, hakkas sääsä. Hei. Good. Master. Hei, tule takaisin. Ketä mä heittelen?
Frisbee golf. Mä haluan pois täältä. Mä haluan pois. Mitä me huidotaan? Minne ruumis katosi? Saako tän tietokoneen tulee? Ei saa. Hei, tuleeko sieltä joku kun mä jedit? Mä haluan kulkutien tänne. Ai ja tälläänkö tää tyyppi edittää? Hei, mitäs They tää? don't stand a chance now. Larkepäkkättitankki. Jonin hyvä englanti. 10+. Noniin. Päästäänkö me nyt kauas näistä no. Use the force. I hate everyone computers, but I don't hate every computers. I don't hate computers, just they have got Minecraft. Juuri ajoissa. Hei, poika. End Huh. of the line. Master, Hei, watch mitäs out mä for those blasters. en sano mitään. What are these droids going to learn? Redirect their fire back at them. Hienosti menee sen läpi. Onko minä oppilas? Hyökkääkö joku, olen valmistautunut. Ai. En kyllä ymmärrä mitä tos piti tehdä, mutta ihan sama. Let's see what they're made of. No challenge at all. Minnes tää reitti johtaa? Hei, kukas täällä ystäväni? I don't think so. Ystäväni, mikä päkkitä? Rauhoitui. Keep your guard up. Mikä on ongelmasi? Sitten sinullekin ei vielä. Nyt sinulle rauhoittavia. Ei vielä. Nyt. Joko rauhoit oli. Jo oli rauhoittavia aika. Voin sanoa, että tätä peliä voi pelata ihan ilman mitään aiempaa Star Wars-kokemusta. Ei mullakaan oo. Niin, mäkin pelaan. Use the force, Master. Juusa Force. Häh? Ei, väärä nappi. Ei. Oikea nappi. Sekin ihan vahingossa. Mä en paina mitään ja täällä ei juu yhä. Aika hauskaa. Pidä se paikoillasi, poika. Hui! Hei sieltä. Mikäs oli ongelma? Mikäs oli ongelma? And stay down. Anteeksi. Anteeksi, jos tää ärsyttää jotain tää mun puhuminen, mutta Try your lightsaber. todellakin voi ärsyttää vielä kun mulla on purkka suussakin. Niin. Open it! Open it! Porataan siihen reikä. Hei! Älä sinä tule tänne yhtään minun pakoyritysteni aikana. Hei, mikä vihreä valo. Ja reikään keskelle tähdätään. Niin. Kauanko tätä pitää pitää tässä? Go for that power Mikäs hub. tämä on? Ai. Master, incoming. Oh, anteeksi. Wrong here. Hei, hei, poika.
Nyt rauhoitutaan. Jäähypenkki 15 minuuttia. Syy riehuminen. Riehuminen vanhalle mestarille. Mistä teitä tulee? Saunalahdelta tietenkin. Ojaa, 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 varokaa. Varokaa, Obi-Wan sai raivokohtauksen. Silloin Obi-Wania ei pysäytä mikään, muu kuin pienet siniset robotit. Sitten taas. Paikka tärisee. Kyllä se kestää. Find a way to jump from here. What is your problem? Älä tule kun minulla on raivokohtaus. Tässä. No mikä sinullakin on ongelma? Mene kotiin syömään kauramuroja. Huokaa. No niin, anna mun keskittyä. Tuli oikein hidastettuna. Mikäs siellä Joda hämähäkki? Joda tulee pienestä sinivihreästä pallosta. By all means, Anakin. Help yourself. Jotain Jodan paras kaveriystäviä. Stuff us do that. Kuka hiili? Known for their Mene brains. kotiin. Hardly worth my time. Tän on golfia pelais. You guys again. Juokse. Golfia. Tykkään lyödä vihreitä You golfpalloja. work on that generator. I'll take out these droids. Watch yourself. Back. Run eikä mitään I don't päkkejä. suppose we should not. I doubt it'll get us anywhere. Onnistuuko Bring that nyt? chunk of metal down. Sieltä lentelee kiveksiä. Millä saadaan ovi auki? Ei. Ei. Ai jaa. Se olikin L. Aha. Sehän tuli vahingossa. Think we can hold it alone? Let's find out. Can you run fast? No. No. Onneksi on keksitty jedivoimu. Ai, nyt. Tuohon se lentelee kiveksiä tuolla. Sininen ystäväiseni, ai. I die. Continue mission. Mitä tapahtuu? No, ihan sama.